on asioita, joista täytyy varoittaa. Jumala on se sillä tavalla myös säätänyt. Onko tämä sitten raamattu tunti, minkä pidän vai mikä? Minä en sitä vielä tiedä. Sillä kutsumukseltani olen evankelista ja nämä viimeiset vuosikymmenet, mitkä olen uskossa ollut, niin koen, että olen ollut vartiopaikalla. Tarkkailemassa aina kaikkea, mitä tapahtuu, mitä tuleva on, mistä uutiset puhuvat, mitä raamattu sanoo ja tällä tavalla. Kaikkea tietoa, mitä ympäriltä tulee, se koostuu määrätyllä tavalla ja Jumala on kaiken takana loppujen lopuksi. Ilman hänen sallimustaan ainakaan ei mitään tapahdu. Ja kun on Baabelista kysymys, niin selvästi olen näkemässä, että Raamatussa Baabel on Amerikka nimenomaan. On näistä asioista kaikenlaista tulkintaa ja muuta, mutta kaiken sen jälkeen, mitä olen näistä tutkinut ja viihdynyt näiden asioiden edessä, niin kyllä se aina ajaa vain siihen, että Amerikka se on se Raamatun perimmäinen Baabel. Onhan nyt Baabel monenlainen, on historiallinen Baabel, on maantieteellinen Baabel ja on ajankohtainen Baabel. Ja me käsittelemme tänä päivänä ajankohtaista Baabelia ja siitä on sanottuna täällä Jeremian kirja 51, jakeet 12 ja 13 tällä tavalla. Kohottakaa lippu Baabelin muureja vastaan, vahvistakaa vartiosto, asettakaa vartijat, valmistakaa väijytykset, sillä mitä Herra on ajatellut, sen hän tekeekin, sen minkä hän on puhunut Baabelin asukkaita vastaan. Sinä, joka asut suurten vetten partailla, joka olet aarteista rikas, sinun loppusi on tullut, sinun väärän voittosi raja. Tuo sanonta tuossa, että sinä, joka asut suurten vetten partailla, jollain tavalla räjäämättömästi lukitsee Amerikan täksi Baabeliksi. Ja jos katselemme maailman karttaa, niin teemme sellaisen havainnon, että suurten vetten partailla on kaksi maailman suurinta vettä, Tyynivaltameri ja Atlantin valtameri. Niiden välissähän on tämä nykyinen Baabel. Eikä mitään muuta sellaista ei löydy kartalta. Merkittävää valtiota, joka olisi noissa asioissa täyttäisi mitat, niin kuin sanotaan. Sitten kun ajatellaan Baabelia olemukseltaan, minkälainen se on koostumukseltaan, niin sehän ei voi olla pimeä pakana kenttä. Niitä kyllä löytyy eri puolilta maailmaa täysin, jotka eivät Jeesuksesta paljonkaan tiedä. Jos ovat joskus kuulleet, eivät ymmärrä ainakaan, mistä on kysymys ollenkaan. Mutta Baabel on sellainen, että siinä on sekoitus, se on sekoitus. Ja mikä on pahemmin sekoitettu tänä päivänä kuin Amerikka, Pohjois-Amerikka erikoisesti. Sieltä on tullut väkevät julistajat maailmaan eri puolille julistamaan evankeliumia. Siellä on ollut väkevästi Jumalan käytössä olevia sisaria ja veljiä. Mutta siellä on myös pagaanuuden pimeys kaiken keskellä, kerta kaikkiaan, se on uskomatonta. Ja kaikenlaiset harhaopit tulevat hyvin suurelta osalta ja suurimmalta osalta juuri tuolta mantereelta. Silloin menneinä vuosina sellaiset kuin Daavidin oksa, lahkoja ja tällaisia on ollut aivan järjettömiä kerta kaikkiaan. Tuollaisen niin sanotun sivistysvaltion keskellä. Mutta se osoittaa meille vain siitä, että on Baabelin sekoituksesta kysymys. Se täyttää tälläkin alalla hyvin selvästi kaikki ne mitat, mistä Raamattu puhuu. Sitten kun sanotaan, että yhtenä päivänä tulee tämän valtavan valtion ja Baabelin tuho, se tuntuu aivan uskomattomalta, että niin voisi olla, mutta niin se vaan on. Koska Raamattu sanoo sen sillä tavalla. Ja nyt kun katsellaan ja luetaan Raamatusta näistä asioista, niin niin sanotut suuret profeetat Raamatussa, ilmestyskirja, Jeremia, Jesaja, Hesekiel ainakin, puhuvat kaikki samoilla sanoilla lähes, samoin termein, ja käyttää myös tuota yhtä päivää sanana, kun on tuon Baabelin tuosta kysymys. Se on niin suuresti ja varmasti kirjoitettu näiden
profeettojen kautta tähän Raamattuun. On niin paljon yhteyden, vaikka emme voi, niin kuin tuon nyt otin tuon, kun puhutaan tuosta merten takana, merten rannalla asuvasta maasta, niin kuin täällä sanottiin, suurten vetten partaalla asuvasta. Se viittaa hyvin voimakkaasti, mutta me voimme ottaa tällaisia erilaisia viittauksia eri puolelta tämän asian yhteydessä, ja ne kaikki ajavat tähän samaan asian loppujen lopuksi. Ja on näitä monia muitakin tulkintoja Raamatussa, joista tulkitaan, Kook on olemassa, ja kaikenlaista, että Jeesuksen tulemus, seurakunnan ylösotto, aina erilaista tulkintaa vähän, mutta se peruslunko on kirjoitettuna selvästi kuitenkin, josta voi hyvin voimakkaasti pitää kiinni ja julistaa sitä. Ja kun on tuollaista tuhoista ja tuomioista kysymys, niin Raamattu puhuu myös hyvin voimakkaasti sellaisesta asiasta, josta me muistamme monia paikkoja Raamatusta, jossa sanottiin, että on ylpeys, leivän yltäkylläisyys, kurjaa ja köyhää ei auteta, on korskeilua, kauhistusten tekoa ja kaikkea tällaista. Ja nyt nämä mitat ovat tulleet täyteen Pohjois-Amerikan kohdalla erikoisesti. Tuomiot ovat edessä, mutta me laulamme vain pursi kestää, kiitos Jumala, koska siinä purressa on Jeesus Kristus niille, jotka ovat hänet löytäneet ja uskoon ovat tulleet. Se on valtava asia kerta kaikkiaan. Omistaa Jeesus. Ei tarvitse pelätä, mitä tulemassa on, vaan kokea se, mitä on kirjoitettu. Ehkä palaan tähän vielä jossain vaiheessa myöhemmin. Kun Amerikka on täyttänyt synnin mittaa monella tavalla, niin me emme länsimaisina ja Suomessa ja Pohjoismaissakaan, niin me emme käsitä, me emme pysty näkemään, me olemme sokaistuneet määrällistä asioista. Kyllä me olemme nähneet aina, mitä Neuvostoliitto teki, mitä Venäjä tekee tänä päivänä ja monet tällaiset idänpuoleiset kansat. Minä en ota kantaa ollenkaan tänä päivänä minkäänlaiseen ideologiaan tai politiikkaan tai tällaiseen. Ei. Pyrin laittamaan kaikki samaan olotilaan. Ja se sama olotila on tämä, että kaikkien on nöyryttävä Herran edessä. Niin hallitsijoiden kuin meidän yksilöihmisten myöskin. Muuten me joudumme, meidän tuomionpäivämme tulee eräänä päivänä. Mutta Raamattu sanoo silläkin tavalla, että kun pahan teon tuomio ei tule heti, niin ihmislapsi saa rohkeutta tehdä pahaa. Tämäkin toteutuu hyvin voimakkaasti meidän ympärillämme, kun ajattelemme, mitä kaikkea tapahtuu. Mä en lähde kaivelemaan ajan voittamiseksi, ja nämä on niin raskaita asioita jopa puhua kuitenkin, että täytyy jonkun verran karsiakin. Kaikkea sitä en lähde tuomaan esille, mitä pahaa Jumalan silmissä Amerikka on tehnyt, että se tuomio tulee. Mutta se, missä se meni yli, niin sen kuitenkin haluan tuoda. Mutta yhden asian haluan esimerkiksi tuoda esille. Mutta ehkä monet eivät tiedä, eikä tule kuulleet ollenkaan. Kun oli Kaukoidässä sota, Amerikka soti siellä Vietnamissa, ja tuolla Korean sodat olivat tällaiset, niin eräässä sodan vaiheessa muun muassa Amerikka pommitti viereistä valtiota, joka ei ollut sodassa mukana ollenkaan. Ei se ollut sellainen, että muutama pommi olisi pudonnut vahingossa. Sen olisi vielä ymmärtänyt. Mutta siinä meni päiviä, taisi mennä kokonainen viikko, kun pommitti kaikit hajalleen nuo viidakot ja tällaiset viereisestä valtiosta. Siitä ei mitään puhuttu. Ei länsimaiset lehdetkään kirjoittaneet siitä mitään. Nyt vasta vuosikymmenien jälkeen tämä tieto on tullut selväksi. Eikä se ollut ainoa. Tällaista tapahtui. Paljon on tapahtunut. Eri puolilla mielettömiä tekoja. Ja tämä on synninmaljan täyttänyt valtion kohdalla
niin kuin yksilö ihmisen kohdalla synninmalja täyttyy ja sitten tulee tuomiot yksilö ihmisen. Joko se on kuolema kadotukseen kerralla tai millä tavalla Jumala sen sitten harkitsee omalta kohdaltaan. Tällaisten asioiden kanssa me olemme tänä päivänä tekemisissä. Ajattelen tuota vielä muutaman ajatuksen haluaisin sanoa yhtenä päivänä tulevasta tuomiosta, johon kuitenkin on kysymyksessä maailman suurin sotilasmahti tänä päivänä. Maailman poliisiksikin voisimme sanoa, on ollut sitä jo hetken aikaa eri puolilla maailmaa. Tämä on nyt siitä erikoinen tämä, kun käsitellään Amerikan tulevaa tuomiota, että Raamattu antaa hyvin selvästi ymmärtää, että siinä on Jumalan tuomio mukana myöskin. Ei valtiot pystyisi toinen toistaan päivässä tuhoamaan. Ei. Kyllä siinä enemmän menisi aikaa. Mutta kun Jumala ja ihmiset ovat yhdessä tekemässä, niin se tapahtuu yhtenä päivänä niin kuin on kirjoitettu. On tämä ihmeellinen tämä Raamatun sanoma. Jumalan osa on näky olevan siinä, kun synninmalja on täyttynyt. Tähänkin palaan vielä, miksi se on nyt täyttynyt. Siellä on, niin kauan kuin maailma on ollut, niin nähtävästi siellä on ollut sellainen kuin Yellowstonein tulivuori. Me emme voi oikeastaan käsittää, kuinka suuri tuo tulivuori on. 100 kilometriä halkaisia. Siihen, jos ympyrän laitamme 100 kilometriä halkaisiaan, niin se on niin suuri, 2 miljoonan asukkaan kaupunki esimerkiksi mahtuisi tuon raatterin päälle pelkästään. Siitä voimme kuvitella, minkälainen, mitä maan sisällä on ja kuinka paljon sitä onkaan. Siitä on kirjoitettu monenlaisia matkan varrella. Mä olen kuullut sellaisia sanontoja tiedemiesten suun kautta, että muutama vuosikymmenen sitten oli kirjoituksia, että se purkautui joskus kauhean kauan aikaa taaksepäin. Ja sitten pitkä aikaa tulevaisuudessa eteenpäin se tulee purkautumaan. Tällä tavalla kirjoitettiin muutama vuosikymmen sitten. Ei tarvitse mennä kuin 20-30 vuotta ehkä taaksepäin. Sitten rupesivat tiedemiehet lyhentämään tätä purkausaikaa aika radikaalisti. Ehkä seuraavaa tuollainen mitta ajassa oli joku 100 tai 100 vuotta tai joku sellainen, mahdollisesti sitten saattaa purkautua. Tällä viisin puhuttiin. Viimeinen tieto, joka minun korviini on tullut, oli sellainen, kun viralliselta taholta tuli tieto. Ja tällainen sanottiin, että 99,9% varmuudella tuo tulivuori purkautuu 30 vuoden sisällä. Näin paljon on nopeasti mennyt muutos eteenpäin. Ja tämä ei kuitenkaan, tämä 30 vuotta ei ole ollenkaan oikea. Minkä takia se ei oikea? Koska ei asiantuntijat uskalla totuutta sanoa, ettei paniikkia tulisi. Mihin ne ihmiset ja kaupungit siirrettäisiin sen tulivuoren ulottumattomiin? Ei, se on mahdotonta. Sen takia sanoin, että on 30. Mä veikkaan, se on minun arvaukseni, käsityskykyni mukaan. 3 vuotta, eikä tuosta sanomasta, se tapahtuu 99,9% varmuudella. Sitten kun se tapahtuu, sille ei kukaan mitään voi, niin ei ketään voida syyttääkään. On varoitettu, mutta ei tarpeeksi lyhyellä varoitusajalla. Ja mitään ei tehty pelastuksen eteen. Tällä tavalla on yksilö ihmisen pelastuksen kanssa myös. Jumala on varoittanut, täällä on tänä iltana varoitettu synnistä ja kerrottu siitä, mitä on elää synnissä, ja Jeesus katkaisee nuo synnin kahleet. Kun katselemme karttaa tuolta alueelta, Kalifornian alueelta, Pohjois-Amerikan rannikkoa, niin on merkillinen juttu, että ihan sieltä lähes Alaskasta Meksikoon asti lähes kiertää sisämaahan pitkä, sanoisinko ainakin satoja
ellei 1000 kilometriä pitkä katkoviiva kiertää tällä tavalla. Erässä kartassa on sanottuna, se on entinen merenranta, kiertää niin pitkä. Ja nyt tämä mannerlaattojen sauma kulkee Kalifornian rannikon, siinä rannikon ja meren kohdalla kokonaan, koko lailla. Ja tämä Yellowstone on siitä oikealle vähän sen meren, entisen meren lahden rantaviivan oikealla puolella. Ja sieltä on koko aika yhteys kuitenkin sinne mannerten laattaan ja tulivuorten varastoihin. Ja Raamattu sanoo myöskin sillä tavalla näistä asioissa, että Jeremia 51.42 sanotaan, meri nousi Baabelin yli, sen aaltojen pauhuun se peittyi. Se on juuri sellaisella paikalla tuo Yellowstonen tulivuori, että se on lähellä Kaliforniaa, mutta hiukan sen ulkopuolella ja Kanadan rajan toisella puolella. Mutta sen tuhovoima on niin suuri, että nähtävästi se ei koskaan tule purkautumaan Raamatun mukaan tulkkaan tämän tällä tavalla. Se tulee koko voimallaan purkautumaan, koska sitten tulisi tuho jo Eurooppaan asti. Mutta se voima, millä se sen tekee, niin koko tuo alue tuolla Kalifornian rannikko, meri nousee sen yli ja sen palvelun se peittyy. Perässä kartassa mä katselin myös sellaista ihan virallinen kartta. 6-7 atomivoimalaitosta on juuri siinä mannertenlaattojen päällä, rannikolla. Nämä kaikki katoavat hetkessä. Kuinka paljon siellä sitten tapahtuu tuo hyökkäys? Tulee sellainen lyhyt aika, jolloin asiat on saatu suurin piirtein järjestykseen ja sitten tapahtuu tuo hyökkäys. Ensimmäisessä kirjassani Raamatun profetiat toteutuvat, on mainitsen tuollaisen asian, joka nyt oli vahvistunut siinä mielessä, että nyt Venäjä ja Kiina ovat julkisesti ilmoittaneet, jos sota syttyy, niin he ovat samalla puolella. Ja tämän sanoin ensimmäisessä kirjassa. Kaikki palapelit asettuvat hiljalleen paikalleen, emme voi mihinkään muuhun tästä päästä. Raamattu sanoo myös, että tehkää sille niin kuin se teki. Niin kuin Amerikka mellasti eri puolilla maailmaa eri tilanteissa, meidän käsityskykymme ei ymmärrä sitä, että kuinka väärin on tehty monessa asiassa, kun näennäisesti oikeita asioita olivat niin kuin puolustamassa. Mutta ei se asia niin ole, kun sitä Raamatun silmistä tutkii. Hesekiel 28.6-7 jakeet sanotaan, että muukalaisista julmimmat pakanoista iskevät myös tuonne kaupunkeihin. Tämä on jo tapahtunut. Tornien sortuessa tapahtui se. Sen aikaiset julmimmat Al-Qaidan porukka siellä sen työn teki. Ja nyt on merkillinen asia, että tuonne tornien sortumisen yhteydessä, kun se tornien iskettiin, niin siellä on Amerikan ylpeys, ne tornit ja kaupankäynnin keskus. Olivat nuo tornit juuri. Raamatun alaviitteistä tämä tulee ilmi hyvin selvästi tuon asian yhteydessä. Tänä päivänä voimme ajatella noin inhimillisesti julmimmat pakanoista. Olisikohan Isiksen porukka, mutta kyllä sitä niitä löytyy joka tapauksessa monienkin nimikkeiden alta tällaisia asioita. Ja sitten kun sanotaan tuosta hetkestä, jolloin tuo tapahtuu, Amerikka piiritetään ja sinne isketään. Siitä puhutaan myös Jeremia 51, 38, 40. Ja sitten 57 ja 58. Annetaan selväsanaisesti ilmoitetaan, että valtiojohto on juovuksissa, kun tuo isku tapahtuu.
me voimme näin yksityiskohtaisesti käsitellä näitä asioita, ilmoittaa ja puhua näistä sen tähden, että ei ne, joiden tulisi ottaa vaari näistä kirjoituksista ja asioista, he eivät pidä meidän puheitamme yhtään minään. Hullujen hörinää he voivat ajatella tällä tavalla. Sitten kun Raamattu antaa ilmoittaa myöskin tällaista asiaa, että viitteen antaa, jota ei pysty ainakaan henkilökohtaisesti vahvistamaan sen voimakkaammin. Mutta tulee sellaisia asioita selvästi julki, että olisi naispresidentti, kun tuo isku tapahtuu. Samaan aikaan nähtävästi, kun tulivuori myöskin purkautuu osittain. Ja nythän on ensi vuonna Amerikassa presidentinvaalit ja Hillary Clintonhan siellä johdossa on ainakin tällä hetkellä. Täyttyykö tämäkin kirjoitus näin kirjaimellisesti? Sen näemme lyhyellä aikavälillä, jos näin tapahtuu. Me, jotka elää saamme ja jotka saavat elää, niin ne tulevat tämän näkemään. Tässä sanotaan, mä luenkin nämä kaksi jaetta, Jeremia 51, 57 ja 58. Minä juovutan sen ruhtinaat ja tietäjät, sen käskynhaltijat, päämiehet ja sankarit, ja he nukkuvat ikuiseen uneen, eivätkä enää herää, ja sanoo kuningas, Herra Sebaot on hänen nimensä. Näin sanoo Herra Sebaot, Baabelin leveä muuri hajotetaan maahan, ja sen korkeat portit poltetaan tulella. Mitä nyt nämä olisi korkeat portit ja leveä muuri? No nehän on ne satelliitit, jotka kiertävät ympäri maapallon, vartioitsevat. Kaikkia nähdään, kaikkia voidaan vartioida, mutta tämä ei ollenkaan tule suojaamaan Baabelia sinä päivänä, kun tuo onnettomuus tapahtuu. Valittaina me toisaalta puhumme näistä asioista kuitenkin. Käy sääliksi, että tuollainen valtio saa tällaisen kohtalon. Mutta se on aina niin, että niin se on yksilönkin kohdalla. Kun ei varoituksesta oteta vaaria, niin seuraukset ovat sellaiset. Syyn ja seurauksen laki on voimassa tänä päivänä, niin kuin Raamattuun on kirjoitettu. Jesaja 23 luku puhuu merten linnoituksista ja nekin tullaan tuhoamaan. Ja jos ajattelemme, mitkä ovat merten linnoituksia tänä päivänä, niin en minä ainakaan mitään muuta keksi kuin lentotukialukset. Amerikalla on niitä eri puolilla maailmaa jatkuvasti valvomassa eri puolilla tilanteita. Joku konsti on olemassa, jotta nekin tuhotaan, vaikka nyt ylpeästi esitellään. Näitä ei voida tuhota niin ja niin kauaksi avaruuteen ja maailmaan on valvonta. Kukaan ei lähesty. Meren pohja valvotaan koko aika kauhean kauaksi. Mutta on jossain on heikko kohta. Ja sinä päivänä, kun tämä yksi päivä on voimassa, niin ne merten linnoitukset, jotka jäivät vielä pystyyn meren pinnalle, ne henkensä edestä pakenevat Amerikkaan, etsivät sieltä suojaa. Pääsikö monikaan, Jumala sen yksin tietää. Kun on kysymyksessä tällainen asia kuin kun tämä Baabelin tuho, niin ilmestyskirja puhuu siitä myöskin, että on kaksi porukkaa. Toinen valittaa ja kauhistelee. Merellä olevat laivat kauhean kaukaa katsovat sitä. Tuli savupatsasta, joka siellä näkyy tuon valtion yllä. Valittavat. Kukaan ei osta enää meitä tavaroitamme. Kaupankäynti on romahtanut tuon savupatsaan jälkeen. Mutta on toinen porukka, joka käsittää. Pannuskas Jumala on tuomionsa langettanut. Sekin sanotaan ilmestyskirjassa hyvin selvästi. Tällaisista asioista on kysymys, kun on näistä
tällaisista asioista, mistä Raamattu puhuu. Nyt on sellainenkin asia olemassa, että me otan ehkä tarkemmin vielä toisia Raamatun paikkoja. Täällä sanotaan ilmestyskirja 18. Nuo paikat, ehkä mainitsen ne, joista äsken mainitsin. Ilmestyskirja 18 ja 9 ja 11 puhuvat juuri siitä, maan piirin kuninkaat. Kaikki valtiot katsovat kauhuissaan, mitä tapahtuu. He seisovat loitolla kauhistuen hänen vaivaansa ja sanovat, voi voi sinua, Babylon, sinä suuri kaupunki. Ilmestyskirja 18.20 sanotaan, riemuitsi hänestä taivas, että pyhät ja apostolit ja profeetat, sillä Jumala on hänet tuominnut ja kostanut hänelle heidän tuomionsa. Sitten kun on kysymyksessä tällainen asia kuin tuomio, lopullinen tuomio, jonka Jumala antaa omassa vanhurskaudessaan, viisaudessaan ja pyhyydessään. Hän on kaikki nämä ominaisuudet omistaa Jumala. Tapahtui mitä tapahtui. Hän on oikeudenmukainen kaikkia kohtaan, yksilöihmisiä kohtaan ja myöskin valtioita kohtaan. Hän on oikeudenmukainen pyhä Jumala. Jumalan kautta Raamatun lehdin varoituksia antanut siitä, mitä tuleva on. Sen tähden, että me pelastuisimme yksilöinä. Ja valtioille hän on tehnyt samalla tavalla. Mutta ihminen on niin sokea itsessään, että ei tahdo ymmärtää millään, mistä tässä on kysymys. Viimeksi kun olimme tässä salissa, minä puhuin Koukku lähtee Pohjanperiltä. Siinä oli, sen yhteydessä oli sellainen profeetia kuin venäläisen sotilaan profeetia, joka vahvistaa sen, mitä Raamattu ilmoittaa. Näin Jumala on aina toiminut. Ja nyt kun on kysymyksessä tällainen kuin Amerikan tuomio, niin siltäkin löytyy profeetia. Tuo äskeinen profeetia, minkä mainitsin, se tuli 84 vuonna. Tämä toinen profeetia, joka on Raamattuni välissä kirjoitettuna, ja aion sen lukea tästä, se on vain yhden sivun. Tämä tuli 1942, noin ehkä 73 vuotta sitten. Jumala varoitti, mitä tulee Amerikalle tapahtumaan. Ja juuri samoja asioita kuin tänä päivänä olemme Raamatun sanan ääressä olleet, näitä asioita tutkineet. Tämä on tällaisella otsikolla kuin Valvokaa 27.12.1942. Minä en tiedä, kuka tämän on profetoinut, mutta tämä profetia on minulla ollut jo hyvin kauan omassa arkistossani. Samoin kuin tuo venäläisen sotilaan profetia vuodesta 1984 heti se oli minulla myös arkistossa. Minun kansani, pyrkikää toinen toistanne niin liki kuin voitte. Pian ilmestyy sellaisia henkilöitä, jotka luovat uutta Raamattua. Tuntekaa ajan yö, ajan henki. Tultakin he taivaasta alas saavat eksyttääkseen minun lampaani ja nuorten sieluihin. He murhatikarin työntävät, ajatelkaa. Nuorten sieluihin he murhatikarin työntävät. Kylväkää lasten sydämiin ajan yötä varten kauas kantava sieme. Tämä on kirjoitettu vähän sellaisessa muodossa, että ihan on vaikea lukea sitä. Syvempään rukoukseen vaipukaa. Taistelkaa tämän kansan puolesta, laitumeni lampaiden puolesta.
Pensian Laodikean puolesta, jotka vatsansa tähden luopuvat uskostaan, palvelevat itseään. Älkää surko, onko teillä köyhyyttä, enemmän tulta, enemmän alttarilta alttarille. Yhden merkin ilmoitan teille tulostani. Kun on lakannut syvä melske, luodaan uutta Eurooppaa, vanhaan maailmaan, puhutaan tuhansista vuosista, rakennetaan uutta Eurooppaa henkisesti ja aineellisesti. Kaiken tämän hyörinnän parhaimmillaan ollessa kuuluu outo jyrähdys, paksu savupilvi, varjot, synkät varjot, jälleen yö ja silloin tulen minä. Minä valitsen itselleni morsiamen, jota maan nimellä ei tunneta, ei opin kappaleiden eikä rotuvärjensä mukaan. He ovat minun laitumeni lampaita. He ovat nostaneet sodan oman minän ja lihan tahtoa vastaan, pyrkien sille kuolemaan, joka hetki eläkseen minun tulemiseni merkeissä. Kristus keskeistä elämää. Minun laitumeni lampaat täytän minä pyhällä hengelläni, sillä ulkonaiset ahdistukset ovat ovellanne ja vainon ajat pian alkavat. Siksi näinkin teille puhelen, havahtukaa laitumeni lampaat, palvomaan sanaani sydämenne tauluun piirtäkää, sillä pian sekin riistetään. Nämä sanani lisäksi ovat yksi viimeinen merkki tuloni edellä. Epäilemättä käykää sisälle laitumeni lampaat antamani ilmoitukseen ja pyrkikää pyhitykseen, jota ilman ette voi nähdä kasvojeni kirkkautta. On äärettömän selvää tekstiä siitä, mihin Jumala kansansa ohjaa, mihin Jumala kaikkia ihmisiä kehottaa pelastukseen, sisälle ja pyhitykseen. Ilman pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa. On se niin ihmeellistä ja tällainen, joka pyhitykseen kehottaa, sillä on äärettömän selvä sanoma Jumalalta. Tästä sanoisin muutaman ajatuksen, joka lisääntyy, tulee hyvin voimakkaasti esille, kun lukee tätäkin yli 70 vuotta vanhaa profeetiaa. Toinen toistanne niin liki kuin voitte. Tästä on pakko sanoa jotakin, että me käsittäisi väärin. Kun on opillisia eroavaisuuksia, kun on tällaista jakaantumista ja kaikkea muuta, niin tässä ei voida tulkita tätä toinen toistanne niin liki kuin voitte. Koska Raamattu sanoo, harha oppista ihmistä karta. Nyt on nimittäin sellainenkin asia niin voimakkaasti olemassa esillä, että vaikka olisi kuinka hyviä kokouksia seurakunnassa tai kirkossa, jos Jumalan sanasta perustotuudet, niitä ei noudateta, niin siihen porukkaan ei pidä lähteä. Koska sieluja pelastuu jopa jumalattomien ihmisten kautta, kun he lukevat vaikka suoraan Raamattua jollekin toiselle. Silläkin tavalla on ihmisiä tullut uskoon. Mutta ihan sellaiset perustotuudet, mä otan esimerkiksi yhden tällaisen, niitä on paljon tänä päivänä. Jos seurakunta tai kirkko hyväksyy sisaret vanhimmistoon niin, että niin kuin yleensäkin paikassa on tänä päivänä 5 sisarta vanhimmistossa ja vain 1 veli, hänkin on seurakunnan pastori. Tällaisia Raamattua vastaan rikkovia peruskysymyksiä löytyy seurakunnan tai kirkokunnan keskeltä. Tällaisen keskeltä pitää lähteä ulos kerta kaikkiaan. Me läsnäolollamme jo me tuemme harhaoppia ja eksytystä olemalla siellä, puhumattakaan uhreista, jotka menevät harhaoppien tukemiseksi. Kyllä. Meidän tulee valvoa näillä tilanteilla asioita, joissa me elämme. Mutta silloin, kun on Jumalan kanssa, uudesti syntyneet uskovat,
niin liki toinen toistansa kuin ikinä voidaan olla, rakastain toinen toistansa. Se on Jumalan tahto yli rajojen silloin, kun on yksilöstä kysymys. Tässä mainittiin myös, että jotka luovat uutta Raamattua. Sellainen välikirja on jo tehty. Raamatun väännös vuodelta 1992. Niin rankat väännökset ja harhaopit tuossa Raamatussa, että ei pidä kenenkään sitä käyttää. Veli, joka istuu täällä tänä päivänä kuuntelemassa, piti tässä salissa erittäin ansiokkaan Raamattutunnin tuosta 92 käännöksestä. Niin kauan kuin ja kun on oikeita Raamattuja käytössä, niin käyttäkäämme niitä. Säilyttäkäämme arkatunto Jumalan edessä. Ei lähdetä ihan mihin tahansa mukaan. Murhatikarin työntävät nuorten sieluihin. No se on ekumeeninen liberaaliteologia, joka opetetaan nuorisolle. Ja kun hän sen nielevät sisänsä, niin kuka heitä saa sieltä irti sen jälkeen enää? Ne ovat vakavia asioita. Sinä, joka olet vielä vuosiltasi nuori, niin katso, etten lähde tällaiseen mukaan. Ja sitten oli tällainen, josta on sanottu, tällainen sanonta. Palvelevat itseään. Tämä on toteutunut hyvin voimakkaasti meidän päivinämme. Entisten paimenten kohdalta, joiden titteri on pastoriksi muuttunut. Paimenen tehtävä on muuttunut hyvän toimeentulon tuottavaksi viraksi. Paimenen on vaikka kuoltava laumansa puolesta. Se on Raamatun henki ja ilmoitus. Jos kaikki rahat menevät seurakunnasta tai kirkkokunnasta papin palkkaan tai pyörittäessä sitä toimintaa, lähetystyö ja ulospäin suuntautuva työ jää tekemättä, niin pahasti ollaan pielessä. Pois Raamatun linjoilta kerta kaikkiaan. Näitä meidän tulee tarkkailla tänä päivänä, kun lähestymme näitä tuomion hetkiä. Muutaman vuoden sisällä uskon, että tämä tulee tapahtumaan. Se on minun uskoni määrän mukaan. Ei se ole Raamatun ilmoitus suoraan. Ja tuo outo jyrähdys. Paksu savupilvi, varjot, synkät varjot, jälleen yö. Ja loftonehan se siinä jyrähti. Vaikka se jyrähtäisi kuinka vain osittain, niin se savupatsas näkyykö se Eurooppaan asti, Jumala sen tietää, mutta ainakin tuhansia kilometriä Atlantille ja Tyynelle valtamerelle. Ja televisioiden ja tekniikan kautta se näkyy ympäri maailmaa. Ihmiset katsovat kauhuissaan, mitä tapahtuu. Sekin on tässä jo yli 70 vuotta vanhassa Provetiassa. Itselleni morsiamen Jumala valitsee. Jeesus valitsee. Hän on valinnut sen jo, jota maan nimellä ei tunneta. Sanan edessä, aralla, omalla tunnolla vaeltavan morsiusseurakunta. Tässähän se on, se Karitsan morsia, aralla tunnolla. Missä tahansa rikotaan Jumalan sanaa räikeästi. Vajaltahan tämä meillä kaikilla, mutta järkyttävän kovasti kun rikotaan, niin sellaiseen valvova morsian sanoo, kiitos ei, minä en lähde tuohon mukaan. Valvotaan oma tilamme tälläkin ajalla. Vainon ajat pian alkavat. Suomen aika alkoi viime vuonna syyskuussa. Niin kuin edessä puheessani mainitsin, joka löytyy myös netistä. Milloin alkavat vainot? Ne ovat osittain jo alkaneet. Se mitä tapahtuu Intiassa, se mitä ISIS tekee Lähi-idässä, ne ovat alkaneet jo. Niitä ei enää mikään pysäytä. Nyt se on menoa.
ei Suomenkaan kohdalla, ei me voi odottaa enää hyviä päiviä. Ei, ne ovat jääneet taakse. Suomelle ei tule tuomio eikä tuho, mutta tulevat rangaistukset. Mutta Amerikalle tulee tuomio. Sen synninmalja on täyttynyt ylitse vuotavasti sillä tavalla, että sitä ei pysty enää mikään muuttamaan ollenkaan. Mikä oli sitten siinä, että tämä synninmalja täyttyi yli Amerikan kohdalla? Tuomioita enää pystytä, rukouksetkaan eivät pysty muuttamaan enää siellä sitä olosuhdetta, koska se on Raamattuun kirjoitettu. Ja se, mikä on Raamattuun kirjoitettu ennalta tietäen, niin se ei muutu enää. On sellaiset kaksi asiaa. Jumalan pelko poistui Amerikan yltä. Jeesus-nimi kiellettiin armeijan hartaustilaisuuksissa. Se on tapahtunut muutama vuosi sitten. Sitä ei saa käyttää. Voidaan puhua Jumalasta tai korkeimmasta armeijan piirissä, hartaustilaisuuksissa ja muissa valtiollisissa tilaisuuksissa. Jeesus-nimi poistettiin. Se oli pahempi tieto kuin monet ajattelevat ollenkaan. Ja kaikkein pahin oli tämä sukupuolineutraali avioliitto, joka on ollut jo muutaman vuoden voimassa Massachusettsin osavaltiossa. Ja nyt se on laitettu kaikkiin Amerikan osavaltioihin. Oli joitakin valtioita, jotka kieltäytyivät sitä vastaanottamasta. Mutta tehtiin laki, Amerikka on tehnyt lain, joka on määrännyt jo sen vastaanotettavaksi. Se on pakko ottaa. Tässä meni yli. Armon aika päättyi. Se on kuitenkin kauhistus Jumala edessä. Homous ja lesbos, niin kuin Raamattu sanoo, roomalaiskirjeessä ja Mooseksen kirjoissa. Että me olemme vakavien asioiden kanssa tekemisissä, kun tällä tavalla olemme. Ja Suomen kansana me olemme myöskin samassa tilanteessa. 2017 astuu laissa voimaan sama saasta tämän kansan keskellä. Saadaanko se peruutettua? Sitä ollaan yrittämässä. Hengelliset piirit yli rajojen ovat yrittämässä sitä. Jumala sen tietää, onnistuuko se enää. Mutta meidän tulee rukoilla Jumalaa siitä, että se voile poistuisi. Minä uskon tällä tavalla, että ei meidänkään kuritustamme enää voida peruuttaa. Mutta sen ankaruutta voimme lieventää, kun rukoilemme, taistelemme loppuun asti vastaan sitä, mitä Jumalakin taistelee ja minkä Jumala sanassaan kehoittaa, vastustakaa perkelettä, niin se pakenee. Nämä ovat perkeleistä tulleita lakeja tällaiset ja sen takia niitä vastaan on taisteltava, ettei ne saisi lainvoimaa Suomessakaan. Ristat ovat kiertämässä. Kuule, kun rista tulee sinun kohdallesi, pistä siihen nimi omaan. Niin suurin osa tästä porukasta on laittanut nimeä, mutta jos et ole laittanut, niin laita. Ja se rukous, mikä täyttäkö meidän sydämemme tänä päivänä, meidän rukouksemme olkoon se, että eduskunta, joka nyt on valittu, ja hallitus, että sieltä löytyisi niin paljon Jumalan pelkoa osaavia ihmisiä, että he ajaisivat tämän asian vielä voittoon. Nyt on aika kristittyjen rukoilla ja toimia. Aamen, näin on. Mä kuuntelin kerran tuota Mellerin ohjelmaa Maanantaipan väliltä ja Markku Vuorinen muistaakseni sanoi siitä silloin, kun tämä avioliittolaki Suomesta meni äänestyksessä läpi ensimmäisessä äänestyksessä, mutta ei vielä ole saanut lainvoimaa. Markku sanoi jotenkin tällä tavalla, että kyllä me uskovat ollaan merkillistä porukkaa, että kun meidän olisi pitänyt jo kuukausia rukoilla tätä asiaa vastaan nyt, kun se on tehty, astunut voimaan. Näin ensimmäinen äänestys on suoritettu. Nyt meillä on hätä. Nyt me rukoilemme. Nyt me keräämme listoja. Miksi näin myöhään? Ystävät, että parempi myöhäänkin kuin ei milloinkaan. Ja rukoillaan tänne asioiden puolesta, että
Jumala veisi työnsä päätökseen Suomen kansan kohdalla myöskin. Se on tämä sama, joka oli Noan päivinä. Samat synnit olivat olla tänä päivänä. Niiden jälkeen tulee tuomio. Ja nyt mikä on merkillistä on tällainen asia, että yksillä ihmisen synnit, teki hän mitä tahansa maailmassa, hänellä on vaikutuspiiri hyvin pieni. Se vaikuttaa vain johonkin sukulaisiin, tuttaviin, työporukkoihin tai tällaisiin. Mutta esivallan synti on, kerta kaikkiaan se on vaarallinen. Ja nyt esivalta niin Suomessa kuin Amerikassa on tehnyt sellaista, joka on kauhistus Jumalan edessä. Ja sen tähden tulevat tuomiot. Näin se on Raamattuun kirjoitettu ja ei siitä mihinkään pääse. Me voimme väittää vastaan niin kuin haluamme, mutta ei se siitä yhtään miksikään muutu, tämä valtava asia, valtavan järkyttävä asia. Mutta meillä on ystävät Jumalan pyhä henki. Jumalan pyhä henki läsnä arkipäivän keskellä yksillä ihmisissä. Ja seurakunnilla, seurakunta syntyi helluntaipäivänä. Helluntai synnytti seurakunnan, jos tällä tavalla voisimme sanoa, ajatella. Pyhä henki tuli ja nämä totuudet astuivat voimaan. Kaikki on mahdollista siellä, missä Jumala vaikuttaa pyhän henkensä kautta. Tänäkin päivänä tässä tilaisuudessa Herra on pyhän henkensä kautta läsnä. Hän vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Kiitos siitä hänelle. Voi miten meillä olisi köyhä elämä kokoontuminen, ellei pyhä henkiä olisi täällä. Pyhä henki on täällä. Hän on luvannut sen meille joka päivä, tulemuksensa päivään asti, olemaan meidän keskellä. Joskus me koemme sen voimakkaasti, kun pyhä henki vaikuttaa. Joskus emme koe, mutta aina on pyhä henki lähellä kuitenkin. Nyt kun pyhä henki on tässä meidän keskellämme, niin puhutaan hänelle asiaa. Pyydetään ihan anteeksi sellaista asiaa, kun Raamattu sanoo, että älkää tehkö murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä. Mä ainakin olen pyytänyt tätä anteeksi aina silloin tällöin. Ihan joskus pyhältä hengestä suoraan, vaikka Jeesus on välimies, mutta on kolmiyhteinen Jumala. Jeesuksen puolella ennen kaikkea tulee kääntyä, että olemme murheelliseksi tehneet Jumalan pyhää henkeä. Anna Jumala anteeksi taivaasta. Auta, että tulevina päivinä ei tapahtuisi enää mitään tällaista. Ei, ystävät rakkaat. Jumala antaa anteeksi. Hän on armosta rikas oleva Jumala. Hän armahtaa, kun me tulemme hänen tykönsä. Nyt kun käymme loppurukoukseen, niin me saamme jättää asiamme hänelle. Hän on kaikkien ihmisten vapahtaja, varsinkin uskovien vapahtaja. Ja kun meitä on paljon uskovia tässä tänä päivänä yhteen tulleet ja ehkä joitakin uskomattomia, niin kuin kaikille on anteeksi antamus voimassa. Kaikki on synnit voidaan saada anteeksi. Rakas taivaallinen Isä, kiitos vapahtaja siitä, että me olemme armon ajassa vielä tänä päivänä, seurakunta-ajassa ja armon ajassa. Jeesus, kiitos, kiitos, Jeesus. Herra, kiitos, että oikein käyskentelet täällä. Menet meidän penkkiriviltä penkkiriville, ystävältä ystävälle. Kuuntelet, kaikkialla yhtä aikaa olet. Kuuntelet meidän ajatuksiamme, pyyntiämme, kaikkea mitä tapahtuu. Äänekkäästi tai hiljaisuudessa sinä kuulet kaiken ja tiedät yhtä hyvin. Jeesus, ole meille armollinen tänä päivänä. Herra, auta, että me voisimme imeä itseemme henkeäsi, omistaa sitä voimakkaammin sisimpäämme, rakas taivaallinen Isä. Herra, että me voisimme olla valona ja suolana tämän kansan keskellä, jossa elämämme elämme. Voi vielä sanomaan Jeesus sinusta, joka kohta tulet. Ja kaikki tämä mielettömyys jää taakse, kun pääsemme lähtemään tästä vajavaisuuksien maasta, sinne missä ei ole enää
vaihteen varjo, rakas Jeesus. Kiitos, kiitos, että siunaat tämän loppuhetken. Siunaat jokaisen ystävän, joka sinun puoleesi kääntyy tavalla tai toisella. Oliko sellaista ystävää, joka haluaa asiansa Jumalalle jättää? Herra, avaa meidän ymmärryksemme taivaallisiin niin paljon ja kirjoituksiin, että meidän ei tarvitse pelätä sitä, mikä tuleva on. Koska se meille kuuluu sanoa, nostakaa päänne teidän vapautuksenne päivän lähellä. Halleluja. Vapautuksen päivä sille, joka elämänsä Jeesukselle on antanut. Kiitos, vapahtaja. Kiitos, Jeesus, että hoidat meitä salatuipaan saakka. Sielua, henkeä ja ruumista hoidat sillä alalla, missä me tarvitsemme itse kukin. Rakas Jeesus.